Euroopan unioni ei ole jossain muualla. Se on läsnä Joroisissa. Se on Varkaudessa ja Rautavaaralla. EUlla on monin tavoin suuri vaikutus kuntien toimintaan. EUn hyvät puolet jäävät usein huonojen varjoon. Joidenkin mielestä myös toisinpäin. Sitä on demokratia. Demokratia tekee meistä sen, mitä olemme. EU panostaa kilpailukykyyn ja kestävään kehitykseen. Se vauhdittaa meitä yhteisiin ilmasto- ja luontotavoitteisiin. Pohjois-Savo tahtoo olla hiilineutraali vuoteen 2035 mennessä. EU löydät muolimannavalta Kuopiosta. Myö, jos ketkä tietää, että EU on tekemistä vaille valmis. Me Pohjois-Savon liitossa teemme väsymättä tekoja maakunnalle, Suomelle ja koko Euroopalle.